huomenta. Tänään Akunjelppi testaa -osiossa lähdetään testaamaan, mitenkä ison vaikutuksen elimistö saa tuommoisesta polttopuun teosta. Siellä on tuossa muutamana päivänä saman asiakkaan luona käyty kaatamassa puita. Siellä oli iso koivu, julumetun kokoisia pöllejä ja sitten yksi pienempi koivu. Niin lähdetään niitä tekemään polttopuun mitaksi. Ja siellä on halkomista ja pilkkeen tekoa. Aika haastava setti. Sinne ei takapihalle millään koneella oikein pääse. Ei pysty halkomakoneita eikä muita viemään. Ja siksi toisekseen niin ne on ne pölkyt niin julmettuja, että ei niitä oikein pystyisi mihinkään halkomakoneeseen nostelemaan käsipelissä, kun ei sinne pääse millään nostovehkeillä sen takapihalle. Ja nyt joudutaan sitten käyttämään hyvää ja vanhaa menetelmää, eli pistämään lihasvoimin ne puut nippu. Katsotaan, sykevyöt on kiinnitetty ja katsotaan sitten keikan jälkeen, että minkälaisia lukemia tietokone näyttää. Onko läski palannut ja lähteekö kunto nousuun. Mut luulista aika hikinen päivä tulee. 7 aikaa ei oo kyllä kuin 12 astetta lämmintä, mutta taivas on kohtalaisen pilvetön, että eiköhän sieltä nyt vielä 20 astetta tuu ja paiste on, niin katsotaan saadaanko nahka vuotumaan. Näillä opeilla, näillä jatketaan. Päästiin tänne itse kohteelle ja täällähän näitä isomuksia on, että tämmösiä ei näitä jaksa edes liikutella mihinkään ennen kuin nää saa keskeltä halki, mutta aletaan mäiskimään ja pannaan kellot käyntiin. Nyt vaan pitäis keksiä mikä tää laji on, mutta ei kai se nyt on niin justiin. Onko vaikka lihaskuntoa tuosta? Katsotaan mitä tapahtuu. Kello on 7.36 ja alkusyke on näköjään 55. Siitäpä se lähtee kohta kohoamaan. Pannaan sinuhe egyptiläistä tonne pääkoppaan kuunteluun ja aletaan mäiskimään. Katsotaan muutaman tunnin päästä, onko mitään tapahtunut. Tosta noin. Ja tosta noin.
Täällä on päivä, tai nelisen tuntia painettu homman tynkää ja jokunen kuutio on tossa jo tullut pilkettä. Siinä on nyt noita tollasia pienempiä vielä jää johonkin muuhun hetkeen halottavaksi. Ja muutama tommonen säälittävän kokoinen, mutta siitä se pikkuhiljaa homma etenee. Katsotaan kohta minkälainen on sykennäkymä, mutta epäilen, että aika hyvin on saatu läski palaamaan. Tässä on kaatolovesta toi palane. Ei oo mikään ihan pieni tääk. Oi! Melkoisia jötiköitä. Ja kanto on tollanen ihan miehekkään kokoinen sekin. Mut käydään välillä syömässä ja jatketaan hommaa. Katsotaan lehtoa lisää.